Mä oon nyt talven kattanut kavereiden lentomatkakuvia somessa ja sit mä ajattelin, että ei saatana. Mitä mä itteeni kusetan? Kyllähän mäkin haluan lähteä vähän reissuun ja tänään mä lähden viikonlomalle. Mä oon tässä just vähän reissulla. Mä en tietenkään voi lentää mihinkään ja muutenkin mä haluan nyt kokeilla jotain ihan uutta. Mua on aina kiinnostunut matkustaa mahdollisimman lähelle. Ja tässä mä yritän lähimatkailun maailman ennätystä. Mä aion matkustaa sisäänpäin. Mun pään sisään. Suoraan mun sieluun. Mä aion istua silmät kiinni viikon tässä pahvilaatikossa. Ilmastouutiset. Mulla on täällä patja, tyynyjä, kello. Ainut virke mulla on tää matkapäiväkirja. Mä käyn vessassa ja keittiössä hakeen ruokaa ihan normaalisti, mutta kaiken muun ajan mä vietän tässä laatikossa silmät kiinni. Ekat hetket oli suht hirveitä. Valot häiritsi mua, vaikka pidin silmiä kiinni. Mun keho tuntui ihan helvetin oudolta, ihan kuin mä olisin ollut jotenkin nyrjähtänyt. Kaiken lisäksi mä tiedostin, että striimiä kattoo ihmiset ja mä näytän ihan pelleltä. Kesti koko illan, että löysin minkäänlaista rauhaa. Päivä 2. Edelleenkään ei ollut mikään helpoin olo. Mä oon tehnyt meditaatiota aikaisemminkin, mut mun taidot tuntui olevan aika ruosteessa. Huomasin, että lasken tunteja. Päivä 3. Ajattelu alkoi pikkuhiljaa olla miellyttävää. Semmosta, että mä hallitsin sitä. Ajatukset alkoi olla tosi syvällisiä ja henkilökohtaisia. Ajattelin paljon mulle läheisiä ihmisiä ja miten voisi huomioida itteeni ja muita ihmisiä paremmin. Mielenkiintoista oli se, että vaikka olin eristyksissä, niin suuri osa ajatuksista oli nimenomaan sosiaalisia. Et me ollaan niin sosiaalinen laji, että tämä meidän lepotila on sosiaalinen järjestelmä. Sitten oli viikon aikana kaikkia eksoottisia tuntemuksia mun kehossa. Esimerkiksi kun mun kädet lämpeni tai kun mun kehon ääriviivat osittain hävisi. Silloin mä en tuntenut enää, että olisin haalarissa tai laatikossa tai tässä huoneessa, vaan jossain vähän avarammassa tilassa. Viikon aikana mä huomasin, että kun silmät on kiinni, niin mielikuvitus ottaa vallan. Kaikki ajatukset ja tunteet sai tosi visuaalisia, luovia muotoja. Vähän kuin olisin nähnyt unia valveilla. Mä näin, että sellaiset hirvivanhemmat pitää musta huolta ja että mun sydämen kohdalla on reikä, josta tuulee läpi. Mä näin tämmösen enkelin yhdestä maalauksesta, että se on kumartunut mun ylle ja silittää mun rintaa. Ja näiden enkelinäkyjen rinnalla mä näin elämäni pervoimpia, hallitsemattomia, seksuaalisia väkivaltafantasioita. Siis aivan hirveetä väkivaltaista kamaa. Seksuaalista lasin palasten jammuttavaa perser repimistä. Mindfulness-ohjaaja ja tutkija Hanne Laasanen. Olenko normaali? Olet normaali, eli eihän se niin kuin tietyllä tavalla, kun me käännytään sisäänpäin ja pysähdytään, niin eihän se tarkoita sitä, että okei, mulla on heti rauhallinen olo. Että sä kuvailit, että sen jälkeen, kun sä olit tehnyt sitä prosessia, niin siellä loppupäässä se mieli alkoi rauhoittumaan ja tyyntymään. Joo, mitä pidemmälle viikko eteni, sitä rauhallisemmaksi mun mieli ja keho kävi. Mä olin saanut ajatella mun mennyttä vuotta, tulevaa vuotta, työasioita, parisuhdeasioita, ystäviä, mun elämän tarkoitusta ja kaikkea tämmöstä. Ajatuksia, joille ei oo arjessa aikaa. Mut sit viidentenä päivänä mä päätin, että mä en jaksa enää ajatella. Tiettäkö, kun matkan lopuksi kaikkien nähtävyyksien jälkeen sä voit olla silleen, että halusin loman loppuun vaan pari sellaista chillia biitsipäivää. Niin mä aloin yrittää jotain sellaista. Mä aloin etsimään jonkinlaista Nirvana Zen jediritaritilaa. Mä aloin keskittyä mun päälaille. Kuvittelin, että mä lähden avaruuteen. Ja pääsin pikkuhiljaa sellaiseen kevyen olotilaan, missä mun mieli oli lähes tyhjä. Jos mulla oli ajatuksia, ne oli vieläkin etäisempiä. Koko viikon ajan musta tuntui, että tää on ajan kulumisen odottelua. Mutta tässä tilassa mä en enää välittänyt. Mulla ei enää ollut niin kiire pois. 2 viimeistä päivää meni aika nopeasti. Mut kokonaisuutena tää oli varmaan mun elämän pisimmältä tuntuva viikko. Sairas kulttuurishokki. Tuntui absurdilta katsella loppupuolella mun takana pyörivää maailmaa. Ehkä viikko liikkumatta ja eristyksissä olikin liian ankara harjoitus. Kun pääsin himaan, niin yöllä purskahdin itkuun. Tällaisia retriittejä tehdään Suomessakin. Esimerkiksi Vipassanar meditaatioretriitit kestää 10 päivää ja mindfulness-retriitit voi kestää viikon. Nämä on ilmeisesti vähän järkevämpiä matkoja. Tai ainakin nämä asiantuntijat nauriskeli tälle mun TS7-metodille. Miten tämmöinen sitten oikeaoppisesti tehdään?
mistä mä puhun nyt, on mindfulness-pohjainen hiljaisuuden retriitti. Me ei todellakaan istuta koko aikaa, jolla vaihdellaan niin, että tehdään vaikka puolen tunnin istumaharjoitus ja sen jälkeen mennään tekemään puolen tunnin kävelyharjoitus. Siellä on myös koko ajan se ryhmän tuki, eli sä olit ihan yksin. Sitten näillä on myös ohjattuja harjoituksia, niin sekin myös lisää sitä lempeyttä siihen kokemukseen, että joku ohjaa välillä siinä harjoituksessa. No, tein itse ja säästin. Se, että puhun tästä meditaatiosta matkustamisen korvikkeena, on tietysti vähän läppä, mutta ei ihan täysin. Kyllä tämä muistutti monella tavalla matkustamista. Tuli kulttuurishokki, koti-ikävä, sain eksoottisia kokemuksia. Ja koskaan ei ole minkään reissun jälkeen mutta kysytty näin paljon, että no miten se nyt sitten meni, miltä se tuntui. Ihan kuin olisi joku 1800-luku ja mä olisin käynyt ensimmäistä kertaa Amerikassa. Meditaation ja ilmastokriisiin voi nähdä liittyvän toisiinsa toisellakin tavalla. Ilmastotutkija Peter Kalmus meditoi 2 tuntia päivittäin. Sille meditaatiossa on kysymys tunteista. If you think about what stops people from acting, it's really fear and despair. Okay? So fear causes people to pretend like climate change isn't happening or to ignore it in some way. They just want to go on with their lives and pretend it's not happening because it's scary. If somebody accepts that climate breakdown is really happening, that it's reality, it might feel so overwhelming to them and they might feel insufficient. And so that's then they fall into despair and they also don't act. So as that starts to decrease, your ability to act skillfully becomes much greater. Meditaation vaikutus meidän kykyyn tunnistaa ja säännöstellä meidän tunteita on neurologinen tosiasia. Ja Peter puhuu tässä tunteesta liittyen ilmastoaktivismiin, mutta myös tämmöisessä päästöpaastoamisessa on kyse lopulta tunteista. Sen tunnustelusta, että minkälaiset muutokset tuntuu hyvältä ja minkälaiset muutokset tuntuu liian nopeilta tai liian vaikeilta. Ja mä yritän olla aika tarkka tässä ja kuunnella tämän vuoden aikana itteeni. Yksi mun suurimmista tavoitteista on se, että musta ei tulisi semmoista katkeroitunutta marttyyri-valittajamulkkua. Ja jos meditaatio voi mua jotenkin tässä auttaa, niin mä oon aivan messissä. And also, you know, this is depressing stuff. Climate breakdown is frightening. So to be able to stay happy is really important. And if you're happy even in the knowledge of what's really going on, you're much more effective at communicating with other people, to getting them to act as well, to sort of inspire change. So to be able to stay happy is really important. To stay happy. Todennäköisesti täysin sekoamaan. Mitä järkeä tuossa on?